Tänään mä näytän teille videon, missä UFC-ottelija puree vastustajaa käteen kesken ottelun. Kaksi voittamatonta ottelijaa, Igor Severino ja Andre Lima, kohtaavat toisensa UFC-debyytissä. Igor Severino on voittamassa ottelua tyylikkäästi, kunnes hän päättää purra Limaa käteen painitilanteessa toisen erän lopussa. Igor Severino diskataan tämän seurauksena ja Andre Lima julistetaan voittajaksi. Lima päätti tatuoida purentajäljen muistoksi tapahtumasta. UFC:n toimitusjohtaja Dana White sanoi ottelun jälkeen, että pahin asia mitä voit tehdä on se, että puret vastustajaasi. Ja ilmoitti, että Severino saa lähtöpassit UFC:sta. Severino teki sopimuksen Octagon MMA-organisaation kanssa, jossa hän on nyt otellut yhden ottelun, minkä voitti tuomariäänin Jonas Mogordia vastaan. Lima on jatkanut voitokasta UFC-taipaletta voittamalla Mitch Raposon ja Felipe Santosin.